Terveisiä hotellihuohotuksesta. Se on 22. päivä tammikuuta ja armovuosi 2024. Ja kello on tällä hetkellä 19 minuuttia yli ilta 7 Oulun keskusta. Tämä on ollut mielenkiintoinen säiden suhteen tämä päivä. Lähdin liikkeelle tänään, niin tiet oli hyvin aurattu, kiva keli, oikein ihaltava talvinen pyöräilykeli, nahkea keli ja hyvä ajaa, ei liukastumisen vaaraa, ei mitään. Niin nyt kun ollaan tähän illan suuhun päästy, niin yhtäkkiä tuossa iltapäivällä keli muuttui hyvin kummalliseksi. Ja tässä on, kuten tuossa aiemmassa videossa kerroin, niin tässä yhteen aikaan tuli vettä, siis kirjaimellisesti vettä. Ihan puhdasta vettä tuli kaatamalla. Ja samaan aikaan se poikittain, siis jos pystyi ylhäältä alas tuli vettä, niin poikittain tuli sitten räntää semmosena mun kämmenen kokoisena niin kuin rätteinä. Nyt tää on muuttunut sitten räntälumeksi ja tätä lunta on tullut niin mahdottomasti, että siis täällä on tosiaan, mä oon nyt Oulun keskustassa, niin täällä on meininki muuttunut siis ihan hanget korkeat nietokset hommaan. Eli täällä on yksinkertaisesti tullut lunta niin paljon, että siis ulkopuolella ajamisesta ei tule mitään, koska täällä on varmaan semmoinen 20 senttiä ehkä kevyen liikenteen väylille tullut lunta. Ajoväyliäkään ei ole autoille ehditty aurailemaan, joten aika näppäriä autojen liirtoja tuosta näkee. Ja täällä niin kuin yksi jos toinenkin pyöräilijä taluttelee pyöräänsä. Tuo juuri lumen määrästä, kun kulkeminen on ihan mahdotonta. Ja siitähän tämä huohotus johtuu, myönnän, että kunto ei ole mikään maailman parhain, mutta kyllä tässä kelissä hyvää kuntoisellakin huohotus pääsee. Täällä on todella tätä ja lunta tulee koko ajan lisää. Mä muutaman tunnin polkupyörä seiso tuolla Oulun keskustassa parkissa. Niin lunta tuli niin mahdottomasti, että siis kattokaa tätä mun pyörää. Siinä mä kirjaimesti kaivoin tämä hangesta. Tämmösiä tammikuisia säitä täällä. Tää on jänskä keli. Tää on ehkä plus miinus nolla. Saattaa olla jopa eikä aste lämmintä, mutta näillä mennään.